Tervetuloa kaikille osallistujille tähän Visma Devenurin järjestämään webinaariin. Mun nimi on Jasu Sidorov, toimin meillä Customer Success-tiimissä nykyasiakashoidollisissa tehtävissä ja pidemmän aikaa toiminut meillä myös käyttöönottokonsulttina Movenimin parissa. Ja tänään meillä tosiaan olisi aiheena työnseurannan raportit, ja näin otat kaiken irti työaikaraporteista. Mikäli teillä herää mitään kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen, niin niitä voi tässä esittää webinaarin aikana kommenttiosiossa, jossa meidän asiantuntija on vastailemassa teidän kysymyksiin koko webinaarin ajan. Ja tänään tosiaan meillä aiheena on eri raporttien näkymien erot, milloin kannattaa käyttää raporttinäkymiä, kalenteria, milloin palkkalajien-erittelyä, myöskin käytännön esimerkkejä eri rooleille, pääkäyttäjät, HR, työnjohto. Ja tietynlaisia filtteröintikikkoja, joita voidaan käyttää suodatuksissa esimerkiksi suoraan käyttäjälomakkeen tai työmaalomakkeen takaa ja auttaa sitä suodatusta tunti- ja poissaoloraporteilla. Tämän lisäksi meillä on myös aina, miten rakennetaan juuri teidän organisaatiolle hyödyllinen ja sopiva raporttinäkymä oma raporttiosion kautta tai sitten työaika-poissaoloraporttien kustomointinäkymissä. Hyvä. Mennään aiheeseen. Eli mennään Movenimissa työajat-osioon ylänavigaatiosta, jossa meillä aukeakin yleisin käytössä oleva työaikaraportti, johon listautuu kaikki tuntikirja-ajat ja heidän tuntimerkintänsä. Ja tästä näkymästä on myös helppo lähteä tuntikirjauksia muokkaamaan, hyväksymään ja tekemään esimerkiksi laskun liitteeseen tulosteita, PDF-dokumenttia ynnä muuta. Tästä näkymästä tosiaan, jos lähdetään liikkeelle, niin näkymän ylälaidasta löytyy suodattimet, ja voidaan valita, mitä ajanjaksoa halutaan järjestelmässä tarkastella. Jos järjestelmä on perustettu palkkakausia valmiiksi, niin täältä nuoliväkäsen alta päivämäärä, alku-loppupäivämäärä vierestä pystyy valitsemaan suoraan palkkakauden, jota haluaa tarkastella, tai voi esimerkiksi siirtyä viime palkkakaudelle tai tarkastella nyt käynnissä olevaa palkkakautta. Jos lähdetään vaikka tarkastelemaan nyt järjestelmään lisättyä tammikuun palkkajaksoa, kun ensimmäinen viimeinen päivä, näitähän pystyy tosiaan lisäämään tuolla palvelun asetuksissa, palkanmaksun määrityksissä, josta löytyy palkkausien määritykset työaikaryhmittäin järjestelmässä. Valitaan tammikuu, se hakee sen tammikuun ajanjakson järjestelmään ja raportilta näkyykin, että täältä löytyy 75 riviä tuntikirjauksia eri kirjaajilta. Ja tässä minun testipalvelussa, mitä tänään näytän, niin löytyy tosiaan kuukausipalkkasta ja tuntipalkkasta työaikaryhmää. Ja voidaan vaikka lähteä tuntipalkkaisten kirjauksia tarkastelemaan nyt työaikaraportti näkymän kautta. Suodattimien kautta löytyy tosiaan käyttäjäsuodatusta. Voi yksittäisiä tai useampien käyttäjien tietoja lähteä hakemaan raportilta tai voidaan esimerkiksi kohteittain katsoa, ketä kirjaajia on Keskuskadulle tässä tapauksessa lähtenyt kirjauksia tekemään. Tammikuun aikana sieltä löytyy 20 riviä tuntikirjauksia erinäisiin litteroihin kirjattuna. Eli siellä löytyy sitten tarkempia koodistuksia myös järjestelmästä. Näkymä löytyy myös tilasuodatin, jonka avulla pystyy suodattamaan avoimet kirjaukset, eli avoimessa tilassa kaikki kirjaukset tulee järjestelmään ja työnjohto, pääkäyttäjät, HR pystyy käydä hyväksymässä rivejä raportilta suoraan valitsemalla tietyt rivit, jotka on tarkistettu ja kunnossa, tai voi täältä ylimmällä valintaruudulla myös valita kaikki raportilla näkyvät rivit kerralla. Ja kuten huomaatte, niin tässäkin tapauksessa täältä tammikuulta löytyy 42 riviä tuntikirjauksia tuntipalkkaisilta, ne lähtee sivuttumaan. Oletuksena Movenimissa on 25 riviä per sivu näytettynä tuossa raportilla, mutta järjestä sarakkeita toiminnon takaa pystyy myös nostamaan enemmänkin rivejä, esimerkiksi 100 riviin saakka yhdelle, jolloin ne tulee kaikki yhdellä ja samalla sivulla näkyviin. Tällöin pystyy esimerkiksi myös mahdollistamaan sen, että käydään hyväksymässä kaikki kirjaukset yhdellä kertaa ylimmän valintaruudun kautta, jos on
raportilta tiedot tarkistelemassa ensin. Näkyvyys löytyy myös ihan sanahaulla, pystyy hakemaan tiettyä esimerkiksi kommentin kautta, mitä tekstiä on merkinnälle kirjattu, hakea sen kautta kirjauksia. Ja se erittäin hyödyllinen toiminto työaikaraportilla on tämä summa-toiminto, jolla pystytään esimerkiksi käyttäjittäin hakemaan tuntikirjaukset yhdellä rivillä kyseiseltä palkkakaudelta, jolloin sitten listautuu suoraan tehdyt tunnit, ylityöt, erikseen korvattavat kilometrit. Eli käytännössä se, mitä palkanlaskentaan tarvittaisiin. Sitten kuten sanoin, tässä on myös tässä palvelussa tehtäväkohdistus, eli kaksitasoinen kohdistus tuntikirjauksessa, jolloin pystytään myös hakemaan tuntikirjauksista tiettyä litterointia, mitä ollaan kohteella tehty ja niiden tuntimäärät. Ja sama homma sitten, jos haluttaisiin esimerkiksi käyttäjittäin katsoa, paljonko tunteja on kirjattu kyseiseen tehtävään täällä valitulla ajanjaksolla, niin pystyy hakemaan myös näillä suorituksilla saman tiedon käyttäjittäin. Lisäsuodattimien alta löytyy sitten esimerkiksi työaikatyyppi, riippuen vähän palvelusta, että mitä suodattimia siellä tuntikirjauksessa on käytössä, eli mitä kaikkea siellä kirjataan tuntimerkinnöillä. Tässä tapauksessa esimerkiksi minulla tuntipalkkasilla löytyy sitten tuntityö ja urakkatyö, työlajit, työaikatyypit, jolloin mä voin hakea myös, paljonko urakkatyötä on tammikuun aikana tehty. Ja aina tänne raportin alalaitaan tulee tuo summamäärä, paljonko tunteja yhteenlaskettuna on kaikilta käyttäjiltä tullut. Lisäksi on myös tämmöistä mahdollisuutta raportilla lähteä järjestelemään uudelleen tuntimerkintöjä tältä valitulta ajanjaksolta. Oletuksenaan tänne tulee tuoreimmat kirjaukset ensin ja mennään siitä kohti vanhempaa. Mutta jos mä haluaisin, että tästä tulisikin ne vanhimmat kirjaukset ensin, klikataan päivämääräotsikkoa, jolloin tuo vanhimmasta uusimpaan, toisella klikkauksella takaisin uudesta vanhimpaan ja kolmannella klikkauksella suoritus häviää. Ja sitten on myös mahdollisuus järjestellä tuntikirjaukset esimerkiksi käyttäjittäin, klikataan käyttäjäotsaketta, jolloin tulee käyttäjä kerrallaan, eli ensin tässä tapauksessa Iida Laakson kirjaukset peräjälkeen ja siitä lähdetään seuraavaa käyttäjää kohti aakkosjärjestyksessä. Yksi vähemmän tunnettu ominaisuus myös raportilla on se, että pystyy järjestelmään kahden otsakkeen mukaisesti, mikäli painetaan Control-painike pohjaan raportilla ja klikataan sitä esimerkiksi tehtäväotsikkoa, jolloin se menee käyttäjän sekä tehtäväotsikon mukaisesti tuo järjestys. Eli sieltä nyt järjestellään sitten käyttäjittäin ja tehtävittäin nuo kohdistukset myöskin huomioituna. Klikkaamalla tuosta esimerkiksi käyttäjäotsikkoa sitten 2 kertaa se hävittää tuon järjestyksen muutoksen kyseisellä raportilla. Jos me haluttaisiin vaikka katsoa, että paljonko on tuntikirjauksia tullut käyttäjän kohteen tehtävän mukaisesti kyseisellä ajanjaksolta tammikuulta näiltä tuntipalkkaisilta, niin voidaan ottaa tuolta summauksella käyttäjäkohde ja tehtävä, jolloin sitten tulee yhdellä rivillä käyttäjän kohteeseen tehdyt tehtävittäin tuntikirjaukset. Ja silloin kun meiltä löytyy nämä vientiominaisuudet raportin oikealta ylälaidalta, joko suoraan PDF-vienti-painike, mikä on tuossa oletuksena heti näytillä, tai sitten 3 pisteen takaa löytyy PDF-vienti, CSV-vienti sekä Excel-vientivaihtoehdot. Jolloin jos mä haluaisin esimerkiksi ottaa täältä PDF-viennin, otetaan PDF-ksi tämä, niin me saadaan se tulosti juurikin siinä formaatissa, miten me olemme suodattaneet tuon Movenimin raportin tällä hetkellä. Jos tänne halutaan esimerkiksi allekirjoitusaikapaikkakenttää, ne voidaan nostaa myös tuohon tulosteeseen suoraan. Ja horisontaalisesti kannattaa useimmiten ottaa tuo tuloste, jotta saadaan kaikki otsakkeet selkeästi esille tuossa tulosteessa. Viedään tiedot tulosteeseen, avataan, jolloin saadaan dokumentti pihalle järjestelmästä juurikin siinä formaatissa, miten se oli tuossa meillä Movenimissäkin suoritettu.
Ja täällä näkyy myös tulosteessa sitten tuo ajanjakso, jota ollaan haettu. Jos olisi jotain yksittäistä työntekijää suodatettu näkymässä, se nostaisi sen myös tuohon raportin näkyville. Ja tänne tulee tietysti sitten asiakkaan teidän palvelukohtainen logo, jossa on käyty asetuksessa yrityksen profiilissa linkittämässä, niin sen saa nostettua näihin PDF-tulosteisiin näytille, kuin myös sitten yrityksen nimi, joka nousee raportin oikeaan laitaan. Jos on filtteröintejä tehty ja haluaa ne kertaluontoisesti tyhjentää, niin täältä löytyy myös tyhjennä hakuvalinnat, jolloin saa kaikki nuo suodatukset pois ja palataan siihen oletusnäkymään, missä tuoreimmat kirjaukset ensin ja kaikki käyttäjät listattuna järjestelmässä. Ja tässä olisi tuo työaikaraportti, johon tuodaan vain ja ainoastaan ne tuntikirjaukset omalta henkilöstöltä. Mutta meillä tosiaan löytyy useampia raporttimalleja, joista haluaisin nostaa tässä kohtaa esille yhdistelmäraportin, jossa voidaan esimerkiksi tunteen hyväksyvän esihenkilön toimesta katsoa ne suorat alaiset halutut käyttäjät, heidän tunti- ja poissaolokirjaukset, jos siirrytään esimerkiksi tässä Ville Heikkilän kirjauksille. Valitaan ajanjakso, jota tarkastellaan, otetaan sieltä se tammikuun palkkajakso. Saadaan sekä tuntikirjaukset että poissaolot samaan näkymään. Eli poikkeaa tuosta työaikaraportista niin, että sieltä löytyy myös ne poissaolot raporttina samasta näkymästä. Täältä pystyy sitten lähteä hyväksymään myös näitä kirjauksia työntekijälle kuin myös sitten poissaoloja samasta näkymästä. Hyväksy painikkeella saadaan ne kuitattua hyväksytyksi. Sieltä löytyy myös 3 pistettä lisää alta muitakin vaihtoehtoja, että statusta voi lähteä täältä myös muokkaamaan takaspäin avoimeksi tai hylätyksi. Pystyy myös esimerkiksi massamuokkaamaan rivillä tietoja, joka on hyödyllinen myös työaikaraportin puolella. Eli siellä pystyy myös sitten, jos otetaan tuntikirjaukset esiin, 3 pistettä lisää alta lähdetään massamuokkausta tekemään, niin voidaan muokata yhteen samaa arvoa näillä kaikilla kirjauksilla, jos tarvitsee useammalle merkinnälle tehdä muokkauksia samalla kertaa. Löytyy myös uudelleenlaskennan mahdollisuus, eli jos otetaan tulkintaa palvelun asetuksessa käytössä, kuten saldot tässä meidän tapauksessa ja ylityöt sekä lisälaskennat, niin jos jo rivillä on mennyt jotain jumiin, ollaan säädetty ees taas kirjaus näyttää, että lasketa olisi mennyt pieleen, niin voi aina laskettaa rivit myös uudestaan tämän kautta muuta valittuja 9 riviä ja sen jälkeen palaa sitten tuohon raporttinäkymään. Sitten täältä on helppo siirtyä myös seuraavaan käyttäjän nuolipainikkeella, jolloin pääsee tarkastelemaan seuraavan käyttäjän kirjauksia, mikäli sellaisia sitten järjestelmään on dokumentoitu kyseisellä palkkajaksolla. Sitten suosittelen käymään myös läpi kalenterinäkymää, jossa voidaan lähteä tarkastelemaan käyttäjän tuntimerkintöjä halutulla ajanjaksolla kalenterimallisessa näkymässä, johon saa myös netisti työaikasummat, eli ne yhteenlasketut tuntimäärät, työpäivien lukumäärän, ylityön osuudet, kilometrit sekä sitten, jos on esimerkiksi tässä mun tapauksessa kuukausipalkkaisia, jolla saldoseuranta on käytössä, niin näkyy myös tuo saldoansainta, kumulatiivinen saldokertymä. Ja näkyy myös päivätasolla sitten, miten se saldo elää käyttäjällä kalenterimallisessa näkymässä. Tässä näkymässä on myös hyödyllistä se, että mitä ei pysty noilta raporttinäkymiltä tekemään, eli täältä pystyy myös ihan kopioida tämmöisellä drag and drop toiminnolla tuntikirjauksen päivältä toiselle, mikäli olisi tarvetta kopioida esimerkiksi tuohon lauantaille tuo 9.1. oleva kirjaus, niin se saadaan vietyä sinne ja saadaan se tänne määritettyä, jos sitä tarvitsisi lähteä muokkaamaan vaikka lyhyemmäksi, niin tuosta vaan säädetään se kirjaus klikkaamalla merkintä auki, jolloin myös sitten saldot laskee siltä osin uudestaan heti tuon muokkauksen jälkeen. Tässä näkymässä myös näkyy poissaolomerkinnät, jolloin pystyy myös lähteä tarkastelemaan näitä poissaolokirjauksia, joita käyttäjät on järjestelmään dokumentoinut samalla ajanjaksolla.
ja voi myös lähteä niitä hyväksymään tai muokkaamaan, eli klikkaamalla auki pystyy myös sitä poissaolomerkintää säädellä. Ja täältä työnjohdolle sekä pääkäyttäjille löytyy myös tämä hyväksy kaikki -toiminto. Eli jos on käyty tarkistamassa kaikki kirjaukset ja merkinnät on kunnossa, niin voidaan myös tehdä hyväksyntä käyttäjän kaikista kirjauksilta palkkajakson ajalta, jolloin tuo tila muuttuu sitten hyväksytyksi ja on valmiina palkkavientiä varten. Hyväksyntä myös estää työntekijöiltä sen muokkausoikeuden tunti- ja poissaolokirjauksiin, jos on palveluun määritetty pidempi muokkausaika merkinnölle myös työntekijän osalta. Täältä pystyy sitten siirtymään käyttäjältä toiselle ja tarkistaa tuntikirjausta ja poissaolomerkintöjä tältä valitulta ajanjaksolta. Lisäsuodattimien alta löytyy myös esimerkiksi mahdollisuus tarkastella tuntipalkkaisia tässä kyseisessä näkymässä. Sieltä löytyy käyttäjät, kenellä tuo tuntipalkka on määritettynä järjestelmään. Oletuksena, jos ei valitse ketään käyttäjää, niin sieltä löytyy sitten kaikkien merkinnät tuosta kalenterista samanaikaisesti. Mutta jos tästä lähdetään esimerkiksi tässä tapauksessa Laura Niemen kirjauksia tarkastelemaan, niin sieltä vaan valitaan Laura ja pystytään hänen merkintänsä käymään läpi. Tässä tapauksessa sieltä löytyy esimerkiksi ylityötä myöskin järjestelmästä, eli siellä on generoitunut ylitöitä jonkin verran näiltä pidemmiltä päiviltä, eli sieltä lähtee vuorokauttisesti ylityöt ensimmäiseltä 2 tunnilta tulemaan. Tässä kohtaa pystyy sitten lähteä hyväksymään myös näitä. Oletuksena tässä kalenterinäkymässä jos ei ole aiemmin käyttänyt, niin ei ole valittuna kaikkia kenttiä näkyviksi kentiksi. Eli tämä on ihan te määritettävissä, että mitkä tietuet haluatte näyttää täällä näissä palkeissa, mitkä tuossa kalenterimallisessa raportissa on saatavilla. Eli täältä voi myös piilottaa takaisin, jos en halua sitten ylityön osuus tässä raportillassa näkyisi, niin ne voi ottaa tuolta esimerkiksi pois tai palauttaa takaisin järjestä sarakkeita kautta. Saa piilotetuista kentistä klikkaamalla nostettua sen näkyville tänne palkkiin. Tämän lisäksi meiltä löytyy sitten vielä tämmöinen palkkalaji-erittelyraportti, jota suosittelen erityisesti esimerkiksi palkan laskijan näkökulmasta tarkastelemaan. Katsotaan tammikuun palkkajaksoa, niin voidaan helposti täältä todeta myös palveluun määritettyjen palkkalajien tunnuksien mukaisesti, paljonko sitä kertymää on tullut. Eli tätähän ei näy muualla näissä meidän raporteissa. Eli palkkalajien-erittelystä voi käyttäjäkohtaisesti käydä tarkistamassa, että paljonko on esimerkiksi tuntimääräisesti sairauspoissaoloa kyseiseltä käyttäjältä tullut tammikuun ajalta järjestelmään ja mitä olisi myös palkkavientiin liikkumassa Movenimista, kun tehdään palkka-ainetosiirto palkka-ohjelman suuntaan. Näkymässä pystyy siirtymään käyttäjältä toiselle ja tarkastella ansainta. Eli tässä minulla on esimerkiksi tuntipalkkana, jolla on sekä urakkatunteja kirjattu sekä tuntityötä, sieltä myös ylityön osuuksia generoitunut ja näkyy myös näiden palkkalait, millä tuntimäärät myös liikkuisi sitten eteenpäin palkkaviennissä. Jos on kilometrejä, nekin näkyy täältä sitten omalla rivillään. Tätäkin näkymästä pystyy hyväksymään kaikki merkinnät. Sekä voi myös tarkastella tuossa kalenterissa näitä tuntikirjauksia eriteltynä omille palkkalaiden laajentamalla. Joko kaikki tai sitten viikkokohtaisesti käy katsomassa. Eli jos laajennetaan kaikki, voidaan lähteä tarkastelemaan, että mitä palkkalajia milläkin viikolla on käyttäjälle generoituvassa. Litöiden osuudet täältä löytyykin sitten viikolla 2, jossa on tehty pidempää päivää. Palataan tuonne työaikaraportille ja sieltä muutamia käytännön esimerkkejä. Esimerkiksi työnjohdolle. Työnjohto pystyy esimerkiksi omat kohteet osiossa nostamaan kohdelistauksesta, työmaan listauksesta haluamansa kohteet omaan tarkasteluunsa
jolloin työaikaraportille myös tulee omien kohteiden, on nämä omat kohteet, joita voi helposti lähteä sitten tarkastelemaan ja hyväksyä. Sieltä alta voidaan poimia sitten kohde, jonka tietoja tullaan tarkastelemaan, ja tuntimerkintöjä voi tosiaan lähteä muokkaamaan kynäkuvakkeella merkinnän kohdalta, jolloin voi säätää tänne esimerkiksi avointa tai muuta korjattavaa tuntimäärissä. Täydennetään kirjausta ja nostetaan se tuonne tuntikirjauksen yhteyteen ennen hyväksyntää. Hyväksynnän pystyy työnjohtaja tekemään helposti tältä raportilta. Vasemmassa laidassa löytyy tyhjiä valintaruutuja, jonka pohjalta aktivoimalla merkintöjä voi lähteä hyväksyntää tekemään. Kuitataan hyväksytyksi, rivit muuttuu hyväksytty tilaan. Löytyy myös tuo ydinvalintaruutu sarakeotsikoiden tasolta, jonka aktivoimalla voi kaikki kirjaukset poimia yhdellä kertaa ja tehdä hyväksynnän näille kaikille merkinnöille samanaikaisesti. Ja kun rivejä ollaan hyväksytty, niin tosiaan tilasuodattimen avulla pystyy sitten myös suodattamaan ne, mitkä on vielä hyväksymättä ja mitkä on jo käyty hyväksymässä tarkistettu kunnon palkkavientiä varten. Pääkäyttöjen näkymässä tosiaan on kaikki kirjaukset nähtävillä oletuksena, näkee kaikkien kirjaukset järjestelmässä. Ja pääkäyttäjänä pystyy myös tekemään esimerkiksi valmiita raporttinäkymiä halutuille käyttäjärooleille järjestelmässä tai miksei jopa itsellensäkin omaa käyttöä varten. Täältä löytyy tämä oletusnäkymä, alasvetovalikko, ja oletusnäkymässähän näkyy aina oletuksena kaikki kirjaukset tuoreimmasta vanhimpaan yksittäisenä riveinä, mutta oletusnäkymän alta on myös mahdollisuus lisätä uusia näkymiä järjestelmään, eli valikoida, mitä sarakeotsikoita sisällytetään näkyviin, mitä suodatuksia käytetään, onko siellä mahdollisesti rivien summausta tehty jo valmiiksi. Lisätään uusi näkymä, esimerkiksi vaikka summatunnit järjestelmässä valmiina näkymänä. Käyttäjäroolit, joille näkymä näytetään, voidaan valita, että tuleeko sama raporttipohja käyttöön myös näillä tietyillä rooleilla, mitä järjestelmässä on valmiina käytössä. Ja esimerkiksi tässä tapauksessa työntekijät, työjohtajat, työpäälliköt pystyisivät heille näkyviä tunteja myös näkemään summamääräisesti tämän valmiin summatunnit raportin kautta. Rivejä per sivu pystyy taas määrittämään, että kuinka monta riviä näytetään ennen kuin Movenium lähtee sivuttamaan hakutuloksia. Tämä on valmiina tallennettuna tässä omassa näkymässä. Seuraavana välilehtenä summaukset. Täältä sitten otetaan sarakkeiden summaus ja sieltä käyttäjän mukaan. Jos haluan pelkästään, että käyttäjä näkyy yhdellä rivillä ja hänen tuntikirjaukset, ylityöt, kilometrit, mitä halutaan näkyville, niin sen mukaan summataan. Ja sitten valitaan, että mitä sakkeita siinä omassa raporttinäkymässä näytetään. Valitaan käyttäjä, päivien lukumäärä, tunnit ja sitten esimerkiksi ylityön osuudet tuolta näkyviin, mikäli niitä on kertynyt käyttäjälle. Sitten on vielä nämä suodattimet, eli tältä suodattimien takaa voidaan valita, että mikä ajanjakso on valmiina näytillä, kun valitaan tämä kyseinen raportti. Tähän voidaan vaikka valita kuluva palkkakausi tai edellinen kuukausi, minkälaisen valmiin valinnan siihen haluaa, sitä pystyy tietysti sitten säätelemään itse raporttinäkymässä. Suodattimien alta pystyy sitten tuosta työaikalomakkeella näkyvistä kentistä poimimaan muitakin suodatuksia tuohon omaan näkymään, esimerkiksi käyttäjäkohde, työaikaryhmä, suodattimia, tilanmukaista suodatinta. Ja sitten tallennellaan saada valmis näkymä, mikä on yhden klikkauksen takana aina saatavilla. Eli sieltä näkyy käyttäjittäin tehdyt työpäivät, tunnit, mahdolliset ylityön osuudet. Ja täältä omasta raporttinäkymästä pystyy suoraan palaamaan myös siihen oletusnäkymään sitten takaisin, missä näkyy kaikki raportit tuntikirjaukset päivätasolla yhdellä klikkauksella. Ja tämmöistä näkymää voi sitten helposti käyttää tallennetuista näkymistä ja palata siihen. Jos haluaisi vaikka tietyn PDF-tulosten ottaa aina tietyssä formaatissa, niin tähän malliin se nähtee sitten myös tuonne tulosteeseen, kun otetaan PDF-vienti tai Excel-vienti esimerkiksi järjestelmästä.
Ja tosiaan päivämäärä suodattimen kautta voi sitten säätää, että mitä ajanjaksoa haluaa tarkastella kyseisellä raportilla. Tai jos haluaa käyttää suodattimia, niin pystyy täältä myös sitten valitsemaan esimerkiksi vain hyväksytyt rivit näytille. Iidalle tuossa käytiin hyväksymässä tunteja, niin näkyy tuolla ainoastaan hyväksytty tilalla. Sitten tuommoisia tietynlaisia filtteröintikikkoja, mitkä ei tuosta ihan niin helposti löydy, jos haluttaisiin esimerkiksi joku työntekijän työtehtävän mukainen filtteri ottaa käyttöön ja käyttäjätiedon taakse tämmöinen tieto kirjattaisiin, niin pääkäyttäjän asetuksien kautta pystyisi määrittämään käyttäjälomakkeelle esimerkiksi uuden tietuen, vaikka nyt tässä esimerkiksi työnimike, ja tehtäisiin sinne alasvetoon valikko, johon sitten laitettaisiin vaikka tämmöisiä nimikkeitä kuin työnjohto, kirvesmies, asentaja, ja tallennetaan, jolloin pystyy myös käyttäjätietoon käydä lisäämässä tällaisen tietuen. Eli avataan vaikka tässä nyt tämä meidän esimerkin Iida esille ja työnimi lisättäisiin hänelle vaikka asentaja tässä tapauksessa, niin työaika raportilta tämmöisiin omiin näkymiin pystyy sitten lisäämään myöskin hakufiltteröintiä. Esimerkiksi sitten otetaan tuo meidän äsken tekemä summatunnit, niin suodattimien takaa löytyy tämmöinen vipuvalinta kuin laaja listaus, joka mahdollistaa myös hakea esimerkiksi käyttäjätiedon takaa tämmöistä uutta tietuetta. Eli täältä voi poimia se meidän äsken lisäämän työnimikkeen omaksi suodattimekseen, jolloin se voidaan lisätä tuonne raportille. Ja näin voidaan myös suodattaa sitten kyseisellä raportilla tuon työnimikkeen mukaisesti. Eli tänne tuli uusi filtteri käyttöön ja täältä voidaan sitten poimia asentajien kirjaukset. Eli tässä tapauksessa Iida on linkitetty asentajaksi, hänen kirjaukset löytyy yhden suodatuksen takaa. Muilla nimikkeillähän meillä ei yhtään käyttäjä tällä hetkellä ole, jolloin niistä ei vielä löytyisi mitään ennen kuin käyttäjän takana oltaisiin kyseinen nimike käyty lisäämässä. Hyvä. Sitten vielä voitaisiin katsoa Movenimista löytyvä oma raporttiosio, jossa pystyy tehdä yhtä lailla samanlaisia omia raporttinäkymiä valmiiksi halutuille käyttäjäryhmille palveluun, joita pystyy sitten eri rooleilla käyttämään sen mukaan, että miten sinne määrittää käyttöoikeuksia millekin raportille. Eli oma raportti löytyy täältä ylänavigaatiosta. Mulla on tässä nyt perustettuna jo yksi raporttimalli, mitä voisin tuossa näyttää. Eli tänne on tehty näkymä, jossa on summat ylitöistä, eli sinne on nostettu ainoastaan kirjauksilta ylityön osuuksia nähtäville, ja täältäkin voidaan sitten sarakeotsikkoa klikkaamalla nostella halutut osuudet näytille. Siellä Iidalla ja Lauralla löytyy ylityön osuuksia, ja vieressä sitten tuntikirjaukset samassa näkymässä, ja täältä voitaisiin sitten poimia, miltä kirjauksilta kyseiset ylityön osuudet muodostuu, ja voisi myös lähteä hyväksyntää tekemään täältä kyseisistä ylityön osuuksista. Jos tarvitsee muokata, niin pystyy kynäkuva kelaamaan kirjauksia ja tehdä muokkauksia sille merkinnälle. Eli tuolta voidaan myös statusta näille kirjauksille käydä päivittämässä. Täältä oma raporttiosiosta myös pystyy tekemään esimerkiksi molemmista näitä raporteista suoran tulosten täällä ylemmällä 3 pisteellä. Voit PDF-viennin ottaa tai Excel-viennin näistä tiedoista, mitä on generoitunut tähän raportille. Ja sama homma kuin tuolla työaikojen puolella, niin täältäkin löytyy sitten päivämääräfilttereiden takaa. Voi valita taas palkkajaksoa, miltä katsotaan tietoja järjestelmästä. Sieltä helmikuultakin löytyy 2 henkilöltä ylityön osuutta, niin täältä voisi lähteä myös niitä hyväksymään tuolta lauantai-kirjauksilta. Näitä näkymiä tosiaan pystyy sitten myös muokkaamaan, eli mä oon tänne perustanut, avataan tuosta vaikka tuo tuntikirjaukset raporttiosa,
niin täältä voidaan poimia se järjestys, miten me halutaan tuo raportti muodostaa. Eli täällä on tämmöinen numeraalinen järjestys, miten sarakkeet otettu, eli käyttäjä, päivämäärät, ylityön perusosat, ylityön osuudet eri prosenteilla, kilometrit ja sitten tuo tilastatus ja valittu tuo puolen näytön leveys, jolloin saadaan nämä kaksi raporttia tähän rinnakkain. On helppo sitten vertailla näitä kahta raporttia samassa näkymässä. Ja sitten tässä summat ylitöistä, niin siihen on nostettu sitten näkyville tosiaan ryhmittely, eli käyttäjittäin otettu noin summamäärät ja sieltä sitten ylityön osuudet sekä kilometrit nostettu samalle raportille, mitä oltaisiin tarkastelemassa. Ja tälle raportille tosiaan on tehty sitten täällä oma raporttiosion asetuksissa määrityksiä, että kuka pääsee näihin raportteihin käsiksi. Eli kynäkuvakkeelta tuosta otsikon nimestä voidaan myös nimetä se raportti halutulla mallilla. Ja sitten annetaan oikeudet nähdä, annetaanko oikeudet muokata. Työntekijä saa nähdä omat tuntikirjauksensa tältä raportilta. Jos haluaisit, että työntekijät ei näe ollenkaan, niin ottaa vain täpän pois. Tai jos haluaisit, että pystyy myös muokkaamaan kyseisen raportin kautta, niin laittaa muokkausoikeudet myös heille. Ja vakioroolit löytyy sieltä, joilla pystyy sitten näkyvyyksiä rajaamaan tai ottamaan käyttöön kyseisellä raportilla. Myös jos pääkäyttäjänä haluaisit vain itselleen näkyy rivi tai tämä kyseinen raportti, niin tuolta voi täpätä myös vain itselleen käyttöön kyseisen oma raportin. Mennään tuohon oma raportti 3, mikä on vielä tällä hetkellä ihan tyhjä. Täällä on tosiaan tämmöinen lisää uusi raportti painike, josta voidaan lähteä sitten halutulta raportit, tai sieltä löytyy nyt tässä Movenium-paketissa työaika- ja poissaolotuotteet käytöstä, eli pystyisi joko työajoista tekemään oma raporttia tai sitten poissaolomerkinnöistä. Ja pystyy antaa raportille haluamansa nimikkeen, joka on mahdollisimman kuvaava käyttäjäryhmää varten, ketkä sitä raporttia sitten myös hyödyntelee. Eli tähän voitaisiin vaikka nyt perustaa tämmöinen tunnit kohteittain. Näin. Ja laitetaan sinne käyttäjä ja kohdesummaukset päälle. Tunnit, päivämäärä. Mitä siihen halusit ottaa? Otetaan tässä ylityön osuudet tuonne viimeiseksi järjestyksessä. Ja riveä per sivu 100 kappaletta tallennetaan. Jolloin se erittelee sitten käyttäjät useammalla riville, koska eri kohteille tullut tuntimerkintöjä saman valitun ajanjakson aikana. Minulla on nyt täällä helmikuu valittuna ja siellä on Villellä hallintoon sekä Keskuskadulle tunteja kirjattuna, jolloin ne nousee omille riveilleen tuossa oma raportissa. Täällä on myös mulla yksi tämmöinen poissaoloraportti tehty, jossa näkyy sitten kaikki poissaolot tehtynä milläkin lajikkeella ja sitten näkyy erikseen poissaolorivit. Eli se toinen vaihtoehto tuossa oma raportti muodostuksessa pystyy poissaoloraportilta myöskin noutamaan dataa tänne oma raportille valmiiksi. Ja nyt esimerkiksi jos työntekijä kirjautuu omaan näkymäänsä, niin sieltä saa ne omat kirjaukset, eli samat rajoitukset pätee myös täällä oma raporttiosiossa, kuin mitä tuolla palvelun sisällä muutoinkin pätee eri raporteilla. Näiltä oma raporteilta tosiaan, jos haluaa ottaa vientejä ulos, niin täältäkin 3 pistettä löytyy jokaisen erillisen raportin kohdalta CSV Excel-vientiä tai PDF-vientivaihtoehtoa, mutta jos haluaa ottaa tästä oma raporttiosion kokonaisuudesta, eli useammasta raportista viennin, niin ylimmällä 3 pisteellä löytyy sitten PDF- ja Excel-vienti kokonaisuudesta. Hyvä. Kiitoksia kaikille osanottajille. Tässä oikeastaan nämä yleisimmät raporttimallit, mitä Movenimissa hyödynnellään työaikaraportoinnissa. Kiitoksia kun pääsitte kuulolle. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille.